No niin, eikö jos Matti täällä taas? Ja tänään olisi mankilla ajeluvideota. Kello on 7:15 aamulla ja meikä on tästä lähes kouluun. Ja ajattelin nyt samalla kuvata mankilla ajeluvideota. Mankila Seinäjoelle kouluun. Sinnehän on siis matkaa joku 35 sinne on, että tässä on vähän niinku roadtripin tynkää. No niin. Noin vaan. Ja mä oikein tiedä, mitäs tähän oikein selittäis. En oo tällä ajanut pitkää matkaa vielä oikeastaan ikinä, niin tää on nyt ihan aika kerta. Eikä se ole, kun lähdetään taivaltamaan, niin ollaan joskus perilläkin. Mennään täältä oikoreittiä. Kun kerran mopolla ollaan, niin näyttää aika lämpimältä, mutta täällä ei kyllä oo. Täällä on aika vilipone. Nyt on taas niitä kelejä tässä loppukesästä, kun aamulla on kylmä ja päivällä on ihan tuskallisen kuuma. Tämmöiseen mopoiluun niin se on vähän häijy, kun pitää aamulla pukia ja sitten päivällä pitää riisua niin pirusti. Meinaa silmissä olla vähän unihiekkaa, kun meinaa suunnitelma, että sitten koulun jälkeen. Tää ei oo nyt mikään niinku periaatteessa kouluun ajo video, tai no onhan tää, mutta siis idea on tosi, että road trippi, koska sitten mennään koulun jälkeen yhdelle kartingradalle, semmonen suljettu alue, niin mennään, ajetaan sinne ja käydään siellä kikkaileessa. Kikkaileessa sitten lähdetään kotia kohden. Että niinku saadaan vähän tälle videolle jotain kontenttiakin. Tai onhan täysin kontenttia tietenkin ajella, mutta Kerää vauhtia. Tää on siinä taas vähän huono niinku aina, että kun aamulla kuvaa, kun menos kouluun, niin ei oikein unisana tuu mitään juttua, mutta kai mä tästä virkoa matkan aikana. Tässä nyt kuitenkin joku 40 minuuttia on matkaa, niin. Katsotaan taas, kun vähän maisema vaihtuu tuolla Veejoen suunnilla. Are we live? Onko live? Kyllä. Me olemme nyt tulleet Peräseinäjoelle. Oksa. Mutta mä justiin tajusin, että mä en oo Seinäjoelle vaan oikeastaan ikinä, okei, ei oo tullut mopolla mentyä, mutta jos mä oon mennyt, niin mä oon mennyt sen tien reunassa. Mutta mähän tajusin, että sinnehän menee toi jalkakäytävä sallittu mopoille. Niin mä haluan kyllä mielenkiinnosta koittaa mennä sitä pitkin. Vaikka, tien vieressä se menee, mutta on siinä kaikkia mutkia ja hienoja alikulkuja ja sun muuta, niin tosta noin ja mistäs mä päästäis hienosti sinne kääntymään? Mennään sit vaikka tosta. No niin. Täällä on näköjään puintihommia. Tällä pienellä tiellä tuntuu niinku menis jotenkin lujaa, kun tää on niin pieni. Nyt herätään viimeksi, kun tulee alikulku. Tiedätte kyllä aina, mitä alikulus pitää tehdä. Yeah.
Tässä on ihan hienoa maisemaa nyt. Tai no, hienoa maisemaa, mutta niinku tämmöstä. Että maisema vaihtuu aika hyvin tässä. Vielä kun on tätä pyöräilyväylä. Pohjanmaata ihan tarpeeksi. On vaan tämmösiä vähän pimeitä mutkia tässä, mutta mipä suzuzu. Täällä taas jälleen kerran se 18V Matti, jolla on moottoripyöräkortti, niin ajelee vakioruisku mankilla kouluun, ammattikouluun kolmannelle luokalle. No, ne ei tee sitä tälle. Joo, ja sitten oli se paska. Kiva. Koupi! Nojasin taaksepäin. Eturengas ei noussut ilmaan. High five puska. Noin. Tää on kyllä näitä faneja riittää. Hei, high five! Vittu, joo. Tästä tulee aika pimeä kohta. Tai niinku, mä oon itekin sitä kattonut, kun mä oon ajanut autolla ohitte, että tässä kohtaa kyllä mobiilijoiden pitää vähän, että miten tästä muka näkee, että tuleeko sieltä ketään. Joten höllätäs pikkasen. On näin kapea ja pimeä kohta. Juu, ei tullut ketään. Joo, eikä taas kuvailla sitten, jos tulee jotain ideaa tai jotain kiinnostavaa. Täällä nyt on aika paljon tätä samaa rumpaa uudestaan. Ihan toinen mopoilija. Katsotaan se vielä. Joo. Skootteri, joo. Selvä. Moro. Heps. Se pitäis loppua nyt tän pyöräilykaistan, mutta mä en oo varma. Nyt pian selviää. Okei, eli tossa ei enää lue, että sallittu mopoille, joten ei muuta kuin paanalle. Hyvin tällaista perkaa. Joo, en saanut kuvattua, kun mä liityin tänne, mutta tossa oli tosiaan, mä en huomannutkaan, niin mä huomasin yhtäkkiä, että siinä oli, että sallittu mopoille taas. Alkoi tämä pyöräilyväylä, niin vedettiin tähän sitten. Mä tos äsken pysähdyin ja katsoin kelloa, niin se on varttia vaille, elikkä joo. Mä vähän arvioin väärin kauan, kun tällä menee. Että luultavasti myöhästytään vähän koulusta. Mitä vaan videon takia. Yeah, rock and roll. Mä ajattelin, että mä olisin ollut joskus 10 tai 5 vaille siellä, mutta kello on nyt jo varttia vaille. Ja tossa on matkaa kuitenkin vielä puolet ehkä. Nytkö tää loppu? Oli kyllä hyödytön pyöräilyväylä. Aletaan olla Seinäjoki huudeilla pikkuhiljaa. En tiedä paljon kello on, mutta no, se nähdään koulun pihas sitten, että oltiinko ajois vaan myöhäs. Tässä on oikein enää mitään voi tehdä muuta kuin ajaa vaan. Tässä on niin se hyvä puoli, että nyt kun menee ajelee mopolla tällaisessa viileä silmässä, niin herää kyllä ainakin varmasti. Autolla voi olla vielä vähän unella, kun menee kouluun, mutta tällä kun moperilla kun menee, niin ei kuule, pojat on väsy. Aivan navieen. Älä tuu eteen.
Noin vaan. Paljonko kello? 2 minuuttia yli, ei paha. Ei paha ollenkaan. No niin, satana. Lähetään tästä sitten keulittelemaan. Lähtekö käyntiin? Lähtekö käyntiin? Polkas taas kerrankin. Oikein niinku kerrankin. Kyllä. Täällä on aika kuuma, mutta lähetään tästä sen liikkeelle. Niin... Radalle ollaan menossa ja tuota niin. Käydään vaikka tuossa SS matkan varrella hakemassa vaikka jotenkin juomista, jos vaikka janottaa tai jotain muuta, niin erittäin mielenkiintoinen päivä koulussa. Hyytyy ylämäkeen, saatana. On kyllä niinku, no varmaan niinku viimeisiä hienoja kelejä, mitä tänä kesänä on. Ota suunnaksi pääjuuluoma. Mä en ottanut kameran laturia mukaan, mutta toivotaan, että riittää akku. Riittää akku kotia asti. Tosta noin kuule. Vasuria vaan. Mitäs täällä on mopoparkki? Mopoparkki, missä vituussa on? Jätetään vaikka tänne. Mä en tiedä mihin täällä normaalisti pidetään mopoja. Tosta noin. Olisiko konaa tuosta noin? Juhu. Mehuut kyytiin ja naisia kahtamaan. Ei vaiskaan. RS-fokus! Vittu RS-fokus, kyllä. Nyt... No ei verättänyt. Hyvä nyt. Oikeesti. Mä en muista, onko sinne kuinka hyvät viitat sinne radalle vai löydänkö mä sinne, mutta eiköhän sinne löydetä perille. Toivotaan vaan nyt, että siellä on mitään muuta toimintaa. Niin nyt on lauantaina, tulevana lauantaina siellä riftingikisat, mitä mä oon itse menossa myös katsomaan. Niin. Tuskin ne niitä vielä siellä on tehnyt. Tähän se on, kyllä. Tämä on se kuuluisa paikka, missä esimerkiksi Jyrppä kanssa tubettaja on tehnyt RM:llä ja muilla keulavideoita sun muita, niin mä en oo itse täällä vielä ikinä käynyt keulimassa. Mutta oli erittäin hyvä homma, vaan mä oon aina miettinyt nyt tämän keissin jälkeen, viime kevään keissin jälkeen, että olisipa jotain laillisia keulimispaikkoja tässä lähellä, että saisi käydä videolle keulimassa, niin hyvä siihen hommaan tämä paikka. High five! Kiitti. Hetkinen, se oli tossa. Eikö ollutkin? Mitenköhän täällä on sitten se, että mihin ne saa ajaa? Yllätys. Nykyään ei saa enää täällä kuulemma ajaa. Laitan tossa vähän Jyrpälle viestiä, niin kuulemma silloin keväällä vielä sai ajella, mutta enää ei. Kuulemma melulupa lähtenyt
joku on valittanut tosta, joka asuu tossa jossain lähellä, niin melusta ja hajusta. Taisi jäädä keulimiset keulimatta nyt tälle videolle, että kyllä olisi ollut kummakoissa ollut joku oikein ihan niinku laillinen paikka, että minne saa kikkailla, mutta no, lähdetään kotiin ajelemaan. No nyt pitää kyllä kieltämättä vähän saarnata. Siis nykyään ei niinku missään saa enää niinku laillisesti nuoret keulia. Niinku, no ehkä jossain muissa paikkakunnissa, mutta täällä meillä päin, niin ei niinku, ei vaan oo enää mitään paikkoja. Esimerkiksi ennen vanhaan Peejoella, Peräsenäjoella, siellä missä mä asun, niin siellä oli semmonen keulintasuora, se stiili, varmaan joku muistaa vanhoista videoista. Niin nykyään sielläkään ei kuulemma saa enää keulia eikä tehdä yhtään mitään. Ennen vanhaan poliisikin sanoi moponuorille ja nuorille ja muille, että menkää sinne kikkailemaan, että parempi siellä kuin liikenteessä. Ja niin, no siellä ei saa enää nykyään keulia. Sinne on tehty just uusi asfalttipätkä ja siellä on joku käynyt keulimassa. Se on niin syrjäs kuin vaan voi. Niin, ei. Ja nyt tämä keissi. Keväällä tuolla sai porukka käydä ihan ton omistajan luvalla tuolla karttikradan päässä keulimassa. Ja sitten tästä läheltä joku, joka on valittanut just niistä melusta ja hajosta, niin se sitten, mä en tiedä, oliko se sitten saanut jotenkin lähtemään meluuvat tuolta omistajalta vai mitenkään se oli tehnyt, mutta tuollakaan ei kuulemma saa enää nykyään ajaa, että vaan se ei ne olla vielä Sevon suora, mutta siinä sitten saa jokainen päättää itse, että onko se nyt sitten laillinen paikka vai ei, mutta oikeesti alkaa pikkuhiljaa bänniä, kun ei, niinku, ei nykyään anneta nuorille niinku mitään niinku hyviä paikkoja. Siis kun riittäisi joku ihan pieni asfalttisuora, mikä on vaan suljettu. Ja siellä saisi rauhassa harjoitella turvas pois liikenteestä. No, mä nyt oon tosi hyvä puhumaan tästä aiheesta, joka tietää mun historiaa, mutta niin. Alkaa oikeesti vähän vituttaa. Kyllä mä nyt ymmärrän, jos joku niinku melu, joku kuuluu joku mopojen ääret pärisee pitkin yötä sille, ettei saa nukuttua. Siihenkin toki kävis korvatulpat, mutta se nyt on vähän ilkeätä näin sanoa, mutta niinku oikeesti se on niinku aivan itsestä kiinni, että jaksaako marista jostakin mopojen äänistä ja hajusta. Mä en ymmärrä siitä, mikä haju, mitä vittua. On nyt kuopattu sekin idea sitten. Meikäläinen oli ihan innoissani jo, että nyt saa PV:llä tehdä ajeluvideoita ja Suzukilla saa käydä kikkailemaan, harjoittelemaan sitten jotakin tällaista ja tällä olisi saanut nyt, mä se melkein varta vasit, että tällä tulin kouluun sen takia, että olisi saanut koulun jälkeen mennä tonne, mutta ei. Ehkä nyt jätetään, dropataan se aihe nyt. Skia bro. Jatketaan ihan. Positive vibes only. No, nyt on siis tarkoitus lähteä kotio päin. Sama matka mikä aamulla tultiin. Kieltämättä täällä on oikeesti mukava niinku rullailla vaan meneen täällä kylillä. Jahuu. Hihaa. Mä nyt mennään. Pitäis tota niin tehdä Suzukilla kouluun ajovideokin. Niin mä oon saanut ajellu vaikka paljonkin tässä itse asiassa lähiaikana, mutta en oo vaan. Mulla on uusi kypärä nytten ja siihen mulla on mikki hommattuna jo, mutta toi teline mä ajattelin sen tähän johonkin laittaa, niinku tähän eteen, niinku tähän. Niin se ei oo vaan tullu vielä Kiinasta. Mutta heti kun se tulee, niin nyt kun sillä on ajellut, niin on sillä ihan jees. Ihan jees pöristellä nyt varsinkin kun se Akran vaihto, niin sillä on paljon mielekkäämpää ajaa. Tää on vähän turhaa kuvata tälleen vaan pelkkää ajoa. Näin laulain työtä sitten. Hei, tosta ois alkanut toi. Joo. Tästä alkaa tää Life is a highway. Noni. On tää vähän nollakontenttia, vaan ajaa mun mielestä niinku
tälleen vaan matkaa, mutta ajetaan nyt. Olis vielä kylällä yhden kyläringin heittää varoksi. Vasta ton sillan jälkeen jatkuu, joo. Ei tule ketään. Voidaan vetää tosta suoraan vaan vilikkua ja tosta oietin noin. Saatasko junavideo? Olisiko ihan saakelin siistiä, jos saatas nyt junavideo? Siis junarata, jos joku ei tajunnu. Ei saatu junaa videolla, mutta tuolla palaa katulampuissa valot, että jos nyt siitä lähdetään liikkeelle. Noin, vähän lepoa. Lepoa mankille. Ja taas. Muistaakseni täältä menee semmonen ihmeen pikkutie tonne. Että ei tätä periaatteessa mennä isolle tielle ollenkaan, jos nyt tästä menee. Jos nyt tästä mennään tonne. Mikä saatana? Kiihdytysauto onko? Oho. Niin, on ne vissiin ne kiihdytyskisakin muuten nyt. No, muistaakseni täältä pääsee. Tää on kohan siis tämmönen pikkutie. Perse puutuu. Muutama auto. High fivea sieltä taas. Endo. Oe. Ui vittu, melkein harakka tuli naamalla. Ei nyt, hei. Ei kun siis lensi naamalla, anteeks. Kato, siellä meni juna. Ui vittu, mitä könkkyä. Noni. Täällä on pakko ottaa thumbnaili. Tai itse asiassa niinku ei thumbnailia, vaan otetaan vaan niinku tälleen tästä kuvaa. Noin. Täällä kyllä kaikuu aika maukeesti. No niin, ja sitten. Ei muuta kuin samaa reittiä kuin mitä tultti. Mä en kyllä ymmärrä mikä mua on vaivannut, kun mä oon mopoikäisenä, kun mä oon kulkenut seinällä tai jo muutaman kerran kun kävin, niin miksi vitus mä oon mennyt tuota isoa tietä vittu? Tää on paljon mielenkiintoisempi tämä kävely, ei. Tämä pyöräilytie. Pyörätie, siis on niin, näin. Tasa täys kaasulla. Kallistellaan, mä käyn sarvia ollenkaan. Hauska. High five, kiitti. No joo, katsotaas P-joella. Mä en jaksa nyt enää pitkittää tätä matkaa yhtään enempää kuin mitä on tarve. Tässä aika pian tunnelilla, niin ajattelin ne laittaa kuvaamaan. Ne on ne tunnelit niin pirun hauskoja, että on ne pakko ikuistaa tälle filmille. Täältä jo vapaalle ja rullaillaan vaan. Minkäs kiire valmis vaan. Ja sitten vaan. Okei, ei toi ois enää hauska. Mä en tiedä mistä toikin on tullut toi vammainen tapa, että aina kun joku puskoo vähänkin ojos, niin mun pitää aina antaa high five sille. Tai sitä joskus kasvas aikuiseksi, jos jaksaa. Kattoo nyt. Tää on taas näitä videoita, kun ei vaan keksi mitään niinku, no olihan mulla oikeitakin aiheita, mutta enää kun ei keksi mitään. Keksi mitään oikeita aiheita, niin kirjastoauto. Joo, mä haluaisin laittaa kyllä muutaman kirjan tohon. Saas vähän lueskeltamaan. On kouluvissille, on se loppunut jo. Ajattelin, ettei tuu huutia, kun käydään koulun pihassa kääntymässä. Tarttuuko tätä kääntymässä?
pitänyt sen enempää sitä kuvailla. Veikkaisin, että on nyt jo aika pitkä video vai mitä? Editoi ja matsoo. Nyt voidaan mennä Kalajärven kautta. Aatana vii, aatana vii. Mikä vittu tämä ääni on tiit? Kestävä istumista. Yo yo, what's up, what's up? What's up? Täällä ollaan! Kotohuudit! Huudit! Kotipihassa on pakkokeulia. Se on varma. Nyt tulee tässä kuuma, kun on vähän vauhti. En oo vielä päivän päätteeksi. Nuin. Komia, komia. Ja talliin. Mikähän se on ollut siinä? Kiitos kun katsoit videon. Pistetään kanavatilauksia näitä lisää tällaisia. Ja ei muuta kuin moro vaan. We'll be right back.